Huomenta. Ai että mulla on helpottunut olo. Kävin tänään mun kuujat hoitamassa viimeisen siivousvuoron. Ja voin sanoa, että ei enää ikinä jatkuvaa 6 päivän työviikkoa. Se oli liian kuormittavaa mulle, etenkin kun se piti herätä 5:20 aamulla. Niin. Vaikka muuten kyllä ihan tykkäsin tosta siivoushommasta, mutta nyt riitti. Heti kun mä olin 8 aikaa kotona, niin mä kävin päiväunille tai siis aamuunille. Ja nyt mulla on ihan semmonen pökkyräinen olo. Perus päiväunien jälkeen fiilis. Nyt mulla olisi tässä aamupalan syöntiä ja sit sen jälkeen lähdetään treenaamaan. Ja katellaan vähän, että mitä kaikkea muuta olisi tänään päivällä ohjelmassa. Ja koska hoidin siivoushomman kunnialla loppuun, niin ostin itselleni palkinnoksi keltaisia neilikoita. Harmi, kun nää ei ole vielä avautunut oikein kunnolla. Siis mun päivä sai oikein kunnon boostin noista aamuunista, että sai kunnon levättyä. Mä en nimittäin nukkunut hirveän hyvin viime yönä. Ja nyt vielä treenaamaan. Ai että. Ihminen tarvii hyviä harrastuksia ja mielekästä tekemistä ja treeni on mulle kyllä sellainen. Mikä ei paranna mieltä niin hyvin kuin onnistunut treeni. Eikä sen aina tarvitse olla mitään hikitreeniä ja itsensä ylittämistä, vaan semmoista liikunnan iloa. Olipas ihan superkiva treeni. Sain jotenkin puristettua itsestäni oikein kunnon voimaa. Et tuli oikein voimakas olo. Mä mietin, että miten mun naama näyttää aina näin punaiselle treenin jälkeen. Että onks mun niinku verenkierto jotenkin täällä Suomessa parantunut naamasta tai jotakin. Mut tuli vaan siihen tulokseen, että mä olin Espanjassa niin paljon ruskeampi. Ja Suomessa mä oon ihan sairaan kalpee. Niin se vaan erottuu paremmin tää punaisuus. Kunnon kuoleman kolmio taas. Nyt mä meinasin mennä pyörähtämään tuossa hyötyhallissa, kun mä tuossa helatorstain kävin siellä ja se oli kiinni. Että olisikohan siellä jotain löytöjä vaikka. Mä oon ihan super tyylikäs näissä treenivaatteissa, mut no, mä käyn vaan nopea kiertää tuon läpi, että jos sieltä löytyisi jotain. Mä en edes oikeastaan tiedä mitä mä tarvin, mut käyväpä nyt katsomassa. Siis suurin osa tavarasta tuolla on ihan semmoista roskiskamaa. Mut välillä tekee ihan hyviä löytöjä ja välillä siellä on jotain niin hirveitä asioita, että ne on jo ihan hienoja, tiettekö. Koitin katsoa, olisiko siellä jotain kivoja tauluja, mut joo ei ollu. Mä en tajun noita akuankkatauluja. Niitä on joka kirppareilla aina. Mä en tiedä, onks kellään oikeesti semmoista akuankkataulua seinällä. Kerro jos tiedät jonkun, jolla on sellainen taulu. Sitten mä ihmettelin sitä, että miksi jotkut ihmiset vie jotain ihan selkeästi niin kuin lapsen tekemiä piirustuksia tai jotain koulussa tehtyjä taideteoksia niin kierrätykseen, koska halusi niitä ihan oikeasti joku niin kuin seinälle, jonkun toisen lapsen tekemiä ja toisekseen, kun ne on niin kuin sen näköisiä, että lapsi on tehnyt ne. Niin en tiedä. Ja sit siellä oli semmonen hirveä täytetty majava. 240. Juu. Nyt kotisuihkuu. Taidan pysähtyä Saimaanharjulla ostaa itselleni jätskin, koska mulla on vähän nälkä ja täällä on aika kuuma. Siis menin vähän nälkäisen kauppaan ja ostin kinkkupaninin itselleni ruuaksi. Mut shock news! Mun lempijätski, eli Minttu Buffet, on nykyään paljon kapeampi kuin ennen. Olen vähän pettynyt tähän. Mun mielestä tää voisi olla vaikka tuplakokone. Kesä on tullut, larvoin näitä kivalle joka päivä. Siis oikeesti vitsi mä rakastan mun kesävaatteita. Ja muutenkin voi pitää hiuksia auki, kun ei tarvitse laittaa pipoa ja takkia ja... Tuolla alkoi nyt vähän sataa ja ukkostaa, siksi täällä on näin synkkää. Sataa ihan täysiä. Mun pitäisi tyyli järjestellä pyykkejä. Ja vähän siistiä täällä paikkoja. Iltapäiväväsymys. Huomaa. Mun tekis mieli mennä vaan sohvalle makaamaan. Ja varmaan meenkin, koska miksi ei. No nyt on hyvä. Mä oon ehkä jokseenkin yliarvioinut oman jaksamisen tältä päivältä. Mä ajattelin, että mä oisin tehnyt jotenkin hirveästi asioita, mut no en mä nyt sit jaksanutkaan. Ei auta, vaikka vähän lepäsin. No ihan sama.
Mulla on ensi viikolla aikaa tehdä juttuja, kun jää ne aamusiivoukset pois ja on vaan se kouluduuni sitten. Mä vaihdoin vaatteet jostain syystä ihan huvikseen. Mä vähän piristyin tossa, kun mä viikkasin noin vaatteet ja silleen. Kävinkin kaupassa vähän ostoksilla. No, siitähän se ajatus sitten lähti. No niin, eli hyvää huomenta. Ei kyllä ollut mikään hyvä aamu, koska heräsin ihan hirveeseen darraan. Joo, oma vika. Heräsin ekan kerran 7:30, sit kävin sohvalle ja heräsin uudestaan 12 ja darra on poissa. Nyt on enää vähän semmonen väsynyt olo vaan. Juon tässä kylmää 5 tuntia sitten keitettyä kahvia. Täällä mun kämpässä on tämmönen pien epäjärjestys. Vähän asioita pitkin poikin ja voi juma noi paperit. Ja mä sellaista eilen illalla tossa mietin, että missähän ne yhdet tärkeät paperit on, jotka mä tuolta Marttilasta otin, niin nyt ne itse asiassa löyty. No niin, ne on ollut siinä koko yön ja mä en edes huomannut vaikka lähi ajamaan. Ne on vähän kastunut. Piti laittaa noin pyyhkiät päälle. Tunti mennyt ja mitä on saanut aikaa? No kävin suihkussa ja sain itseni siivottua ja meikattua. En kyllä pessy tukkaa, mut no ei tää kauhean likainen oo silleen. Mä pesin tän eilen. Otin pakastimesta semmoista kanakastiketta ja pistin mikro. Ja nyt mun pitäis käydä kaupasta ostaa riisiä. Fuck. En ostanutkaan riisiä, vaan tämmöstä ohrajutskaa. Nyt on kyllä pakko sanoa, että ai että mitä pakkaussuunnittelua. Kui hyvä täältä on niinku kaataa verrattuna esim. Tämmöseen ratkaisuun. Siis wow. Tulipa hyvä mieli, kun söi. Tekis mieli syödä lisää ja ehkä varmaan syönkin. Mä kuvasin jo eiliseltä maideita, mut oikeesti olin arvioinut oman jaksamiseni ihan väärin. Tässä vaiheessa en vielä tiennyt, että keksinkin yhdistää nää yhdeksi videoksi. Mä en voi tehdä ihan kaikkea kuitenkaan, mitä mä haluaisin. Ja mun pitäisi välillä vähän jättää aikaa sellaiselle joutenololle ja esimerkiksi nähdä kavereita tai perheenjäseniä tai muuta, että niinku ollut jotenkin niin noissa kaikissa omissa hommissa sisällä, että mä oon vaan puskenut töitä ja töitä ja töitä ja tehnyt striimejä ja videoita niin sit on vähän kaikki semmonen ulkopuolinen unohtunut. Et eilen olisi voinut ihan hyvin jättää kaikki videokuvailut ja keskittyä vaan ihan peruselämään. Mä olisin nimittäin halunnut esitellä mun veneen teille eilen. Mut sit alkoi sataa. Ja oisin oikeastaan voinut koko viikon lopulta jättää noin videot kuvaamatta ja keskittyä ihan vaan lepäämiseen, kun sitä lepäämistä ei voi oikein suorittaa kaiken muun tekemisen ohessa. Mut en nyt kuitenkaan halunnut heittää hukkaan näitä kaikkia videoita, niin tein nyt tämmösen epämääräisen My Weekend-videon. Toivottavasti tykkäsit videosta, jätä ihmees tykkäys. Mä sain muuten viime viikolla mun veneen kuomut vähän siistittyä. Ja okei, kerkäsi jo rikkoa siitä kuomu sydämistä yhden osankin tässä. Mut siitä ja kaikesta muustakin veneeseen liittyvästä asiasta ensi videossa lisää.